Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa katsotaan muutama syy, minkä takia mä rakastan tuota Hyundai Sonataa. Tai rakastan on tässä tapauksessa hyvin voimakas sana. Kyseessä tosiaan on vuosimallin 2003 Hyundai Sonata 2 litran bensamoottorilla ja 5-vaihteisella manuaaliaskilla. Ja siinä on niin perusauto kuin voi olla. Ei ajotietokoneita. Ei oikeastaan mitään varusteita, ilmastointi löytyy, veivi-ikkunat löytyy, manuaaliset peilit löytyy. Eli ei oikeastaan mitään varusteita, ei vakionopeudensäädettä, ei mitään sellaista. Mikä on tavallaan ihan jees. Sen voin mainita myös ensimmäiseksi syyksi tässä, että ei juurikaan hajoavaa elektroniikkaa. Koska meikäläinen mieluummin koittaa mekaanisten asioiden kanssa tulla toimeen ja korjata niitä, koska ymmärrän niitä paremmin, kuin sähköisiä vehkeitä. Ja joo, kyllä, mulla on myös 700 bemari. Mutta. Se on toisaalta ihan jees, että on kaikki mekaanista ja ei juurikaan mitään hajoavaa osaa siinä. Eli se on ihan jees. Paitsi sitten, kun ne vaijerit ja muut menee poikki. Joo. Vai vittu. Joo. Mutta siirrytään seuraavaan kohtaan. Sitten kakkoskohta tuossa, minkä takia tykkään tuosta Hyundaista. En halua käyttää rakasta sanaa enää, koska se on vähän voimakas tässä kohtaa. Mutta mä tavallaan tykkään aika paljon tuon auton ulkonäöstä. Se on tommonen. Se on niin autonäköinen auto kuin voi auto olla. Se on tavallinen auto. Tavallaan. Tämä on paljon paremman näköinen kuin se. Tämähän on facelift-malli ja sinne on vaihdettu maskia ja muuta mun toimesta joskus. Tämä on niin paljon paremman näköinen kuin se pre-facelifti, eli niinku perusmalli. Ja tämä on silleen ihan kivan näköinen kuitenkin. Tämä erottuu mukavasti joukosta. Mutta ei tää mikään ihmeellinen ole. Mutta se on tavallaan ihan kivan näköinen. Tavallaan tykkään tästä etupuskurista. Se oli vähän sitä 2000-luvun sellaista tuuninkimeininkiä. Meinas olla siinä. Koska jos ajattelee, että tää väli olisi isompi, olisi vähän matalammalla tää puskuri. Ja sehän näyttäisi jo aika urheilulliselle. Sillä voisi paistaa iso intercooleri takana. Mutta ei paista. Sitten, tää on tämmöiseksi perusautoksi aika simppeli. Täällä on aika hyvät jalkatilat. Tossa ei ole mikään lyhyt istunut ees edessä. Ja täällä on tosi hyvät jalkatilat. Ja tossa on meikäläisen itteni takana. Mä istun aika takana. Ja täälläkin on ihan hyvin tilaa. Että tilaa tässä on ihan hyvin. Sama homma peräkontin kanssa. Tää on aika tilava. Ja kätevänä lisänä täällä on tupakan sytytin, tää power outletti. Ja täytyy sanoa, että tää on tän hintaluokan autossa tämmönen vähän harvinaisempi juttu. Ja varsinkin, kun ottaa huomioon, että tää on Koreasta. Toki tietysti korealaisessa tätä on, mutta japanialaisessa ei. Kaasujouset konepellissä. Koska mikä se mukavampaa, kun avaset vaan ton ja se nousee tonne ylös. Eikä sun tarvi lähteä minkään kepin kanssa sohlaamaan ja se keppi on tässä tiellä, kun sä teet jotain. Noin simppelisti tuolla. Ja täällä on aika hyvin tilaa tehdä, mitä sitten haluaakaan. Moottori. Se on 2 litran moottori, tämmönen ihan perus. Hyvinä puolina siinä on se, että se on Mitsubishin valmistama. Eli se on aika luotettava kone. Näillä on ajettu kuitenkin sitä 300-400 000 näillä moottoreilla. Ja siinä on se hyvä puoli, että jos se sattuu katkeamaan tuo jakohihna tuolta, niin se on vapaasti pyörivä moottori ja se ei mene paskaksi. Ja siellä ei sitten venttiilit ja männät sovi treffejä, vaan se on muuten kuin uusi hihna paikalleen ja let's go.
on tullut meinaan kerran testattua. Ei ollut hihna edes mitenkään vaihtoajassa, ei vuodet, ei kilometrit, mutta meni poikki. Ja ei siinä mitään. Semmonen sitten uusi hihna paikalleen ja muistaakseni kampioakselin asentotunnisti vaihdettiin samalle. Sehän toimi. Mutta se on tosiaan Mitsubishi Sirius 2 tyyppiin pohjautuva moottori. Pistetään kansi kiinni, omaiset ovat nähneet. Viides syy. Pitää keksiä vielä ainakin viides syy. Hemmetti, mitä mä keksin. Aha! Viidenneksi syyksi mun on pakko, toi lommo muuten häiritsee ihan hitosti. Täytyy etsiä siihen uusi lokasuoja. Tää on muuten myynnissä tää auto, jos haluatte ostaa tän, niin hit me up. Mutta joo, viidenneksi kohdaksi mun on pakko sanoa, että se on tää helppous tässä autossa. Tää on suhteellisen korkea, tänne on tosi helppo tulla kyytiin. Täältä on todella helppo nousta pois. Eli tuo auto sopii helpommin vaikka vanhemmallekin ihmiselle. Minä en ole vanha ihminen, mutta vanhuksellekin se sopisi aika hyvin. Ja siis minähän en ole vanha ihminen, minä olen 20 11 vuoden kokemuksella. Ja siihen helppouteen mun on pakko liittää se, että mitenkä helppo tällä on tavallaan ajaa. Täältä näkyy äärettömän hyvin ulos. Ja sä voit ajaa täällä hiekkatielläkin mulla on tuo 50. Tää on aika hyvä kuntoinen hiekkatie, mutta tuossa tulee kohta monttuja. Ja tähän ei tiedä niistä montuista yhtään mitään. Laitaas noihin monttuihin, tuossa on vähän isommat. Tähän ei tiedä niistä mitään. Muuta kuin ton pienen iskareitten kolina, mikä tässä on ollut aina. Ja siis musta se on yllättävän kova ja tommonen assun kuulonen, mutta se ei ole mitenkään häiritsevä, mutta silti se voi häiritsee. Kun siis tässä monessa muussa autossa iskareiden ääntä et tavallaan kuule ollenkaan, mutta tässä sä kuulet sen, niin kun, että se iskari toimii. Mikä on? Ja vaikka mä tuossa vihaan videolla haukuinkin tätä ajettavuutta, niin tää on kuitenkin tämmönen ihan lepposa ajaa vaikka 90-kin ja näin, ja 100 ja tietenkin ylikin. Mutta sä et voi tehdä täällä mitään semmosia ihan järkyttäviä niinku käännöksiä kovemmassa vauhissa, koska tää on niin löysä tää alusta. Mikä on hiekkateillä kiva, mutta ei ehkä matkaa jossa niin mahtava. Ja mä nyt sanon myös tähän rakastan videoon, että mä tavallaan tykkään tästä niin kun, mitenkä hyvistä materiaalista tää on tavallaan tehty. Tää on kuitenkin 03 auto, suunniteltu 02. Ja nää on niin kun, ihan hyvän tuntusta materiaalia kaikki täällä. Ja siis tää ei oo mitenkään ihan hirveän kova ääninen. Tässä on, niin kuin sanoin siinä vihan videolla, niin tässä on hyvää ja tässä on huonoa tässä laadussa, mikä tässä autossa on. Tämä on tavallaan tehty hyvin, hyvällä laadulla, hyvällä ajatuksella, mutta joitakin juttuja on sitten oijottu ja ne vähän näkyy. Muista napata kanava tilaukseen, nähdään ensi kerralla ja kommentoi alas, jos sulla on tämmöisestä autosta jotain kokemusta tai jotain muuta tulee mielen päälle. Niin päästään keskustelemaan sitten niistä. Meikäläinen käy heittää Hyundaan pois ja pitäisikö tästä tehdä vielä koeajovideo? Mutta se on morjes!